Antaa vähän aikaa jäähtyä. Sitten maistetaan. Mikä on sopivan kokoinen lantta? Katsotaan, onko tää sopiva. Saa nyt nähdä, mitä tästä tulee. Näyttää hyvältä. Mietin, että olisiko pitänyt ottaa vähän aikaisemmin pois, kun se on niin matala. Kesä menee niin nopeasti. Aina menee. Moi, olisi ehkä vähän saanut aikaisemmin ottaa pois, mutta ei voi mitään. Meillä on semmoista focaccia-leipää. Näyttää todella. No, kokeilla ainakin reseptejä. Tää oli hauskan näköinen, miten tämmösen iso. Tossakin on niinku ideana se, että muistaa niin nostattaa sitä tarpeeksi. Niin. Että on aikaa. Ensiksi 2 tuntia taikinaa. Okei. Ja sit pitää kokeilla sitten toi viikonloppuna. Joo, just sillain, että eilen mäkin tein sitä ja jostain tämmöisestä niin kuin pikkupuodista. Tää on niinku omenasta tehty. Artesaani omenaglöki. Artesaani. Syksyn sadon parhaissa ansioissa valmistettu mausteinen omenaglöki. Tuoretta omenamehuun. Mäntyliinan mehustamo. Ota hiukan kattilaa lämmittää glökiä ja hiljaa. Mä otan nyt samalla lailla tähän. Ne joudutaan hiukan ensiksi hörppäämään ennen kuin ottanut omat lahjatoiveet. Niin. Noin. Ui. Aina parhaimmillaan on tommosessa pienessä kupissa ja sitten on toi krema päällä oikein. Niin. Se on taas oikein. Salaatin esille tai jotain kakkuja tai muuta tarjolle. Mut sit se on kiva myös tällainen, että voi laittaa joku asetelman siihen. Joo. Hyvä, joo te saitte paljon. Hei, ota sitä siitä kanssa. Ja sitä on paljon, että saa syödä lisää. Kun tää oli vähän tämmöistä, että laittaa näin pienet kupit, niin on vähän huono. Joo. No, mä tein jo tämmöisen koeversion, että miten saa juotua.
sä löysit? Se on semmoinen vanhojen tavaroiden liike, kun me oltiin Hangossa. Siellä oli vanhoja tavaroita ja se oli semmoinen niinku ravintola. Joo. Se oli Hanko Farm nimeltään. Niin siellä oli myynnissä semmosia jotain vanhoja ravintolahopeita. Joo, se on hienoa. Joo, ne oli kivat ja mäkin ajattelin heti meidän pahtimoon, että sitten ja toi olisi vähän isompi maitokannu, niin sit kun on joku iso ryhmä, koska tästä loppuu heti, niin hyvä ajatella näin. Niinpä. Jännä, tossa tuli, mikähän toi mauste tossa on nyt kun tuoksu? Onko se vaan inkivääri vai neilikka? Pitää oikein katsoa, että mitä siinä oli. Kaja, inkivääri ja ehkä kaneli. Klökimausteet. Se on ihana kasva, se on oikein vaaleanpunainen. Joo, mä just tapasin, tiedättekö toi Naantalin Tähti. Joo, siellä se myydään. Ja... Joo. Noin. Kiitos. Mitä kokki mieltä? Onnistui. Ihan ok. Joo. Tosi raikas. Joo. Hyvä. Mä tykkään. Ihan kiva. Joo. Mutta ehkä tähän voisi sit laittaa kylkeen jotain kastiketta. Kermaa vai kastiketta? Niin, tai jotain semmoista kosteita. Sitä oliiviöljyä, oli pakko sitä laittaa. Me käytiin Kimmon kanssa viime viikolla, kun me oltiin hoitamassa tätä meidän vauvaa. Niin me käytiin tuolla Lausteella. Niin tää on mun mielestä tosi kiva kahvituksiin, kun ajattelee. Niin kuin puhuttiin, että toi pieni kannu, mitä meilläkin oli, kun ei siitä kauhean moni voi ottaa. Mutta tää on jo sit semmonen, että sopivan kokoinen. Et jotenkin täytyy aina ajatella niitä, että miten ne sit kun on vaikka 10 henkeä kahvia. Tää on varmaan joku leivontakulho nimeltään. Se on leivontakulho. Joo, Okei. mulla on siinä sipulit nyt. Mut sit tätä sarjaa on sit toi toinenkin kannu tuolla ylhäällä, mutta siinä on 2 eri mallista kannua, että olisiko toinen maito ja toinen kermakannu siellä. Okei. Ruotsalainen ja kahvia. Et nää on mun mielestä kivat. Ja sitten sit nää on mun mielestä kaikista vanhimmat. Tässä lukee sokeria. Ei enää kauhean hyvin nää. Joo. Oliko se aikaisemmin se on sokeri? Joo. Säilytys? Joo, sokerin säilytykseen. Joo. Ja sitten tässä on vielä vetemjöl, vehnäjauhoja, ruotsinkielinen. Et nää on tämmösiä vanhoja, mitä mä oon löytänyt. Et mä oon ottanut just sen takia, kun ne on sinisiä. Ne on mun mielestä hauska, kun ne on sinisiä kaikki tässä näin. Ja tämmösiä meidän mummulla oli. Nää oli semmosia, mitä kaikilla oli. Mutta mä en itse asiassa edes tiedä, mitä sarjaa tää on. Okei. Täälläkin on sokeria. Ai, ihana. Niin et en tiedä mitä sarjaa se oli. Täytyis melkein katsoa muuten tosta, niin sitä kautta voi vaikka löytyy. Lasipunkit, missä on just Riihimäen lasi. Joo. Tai
Tää on kanssa. Nämä on Niin. kans Riihimäen lasinpurkkeja. Joo. Ja sit mä oon tehnyt tähän tämmöisen oman teesekoituksen. Tääkin on mun mielestä hieno purkki. Tää on 2 litrainen, tää on Riihimäen lasin kanssa. Okei. Niin täällä on mun tämmönen oma teesekoitus, missä mä oon sit vähän niin laittanut pohjalle semmoista valmista teetä ja sit laittanut vähän kuivattuja hedelmiä ja vähän kukkia. Ai. Oma versio. Oma versio. Ihana. Joo. Tää on. Ihana. Joo, mä en tiennyt, että se Riihimäki on semmoinen kuuluisa Joo. Joo. lasipaikka. Joo. No tää on muuten hauska löytö. Mut mä tein tästä niinku pannukahvia tässä. Ja tää on löytö niin semmosesta vanhojen tavaroiden kaupassa. Okei. Okay. Ja kun mä katsoin kans sieltä Lensin kautta, niin siellä annettiin chocolatier tai cafetier. Mhm. Eli ennen sitten tässä niin kun keitettiin hellalla, tässä oli kahva ja hellalla keitettiin ja siellä oli puru pohjalla ja vähän niin kuin pannukahvi. Sitten annettiin laskeutua se niin. ja sitten kaadettiin. Ihana. Miten sä useasti käy tämmöisiä vanhaskaupassa etsimään tavaroita? No kyllä mä sit, jos mä johonkin menen, niin kyllä mä sit aina katon, että olisiko jotain semmoista, mikä sopisi niin kuin pahtimoon. Et sillain katon, että Niin. et sit voi ajatella jotain koristeita. Laitetaan tänne kanssa vähän kynttilää, niin sitten tulee tämmöistä tunnelmallisempaa, jos sulla tulee se ulos sit joskus sillain talvisaikaa. Kiväytyjä saatu lahjaksi. On kaikki teräsjutski. Tää on joku tämmönen muotti. Ja tässä on tämmönen vanha teesiivilä. Niin. Joo, nää on sit niinku vanhoja. Mut toikin on vanha taso, mut noi on sit uusia. Ja asunut Suomessa. Oikeesti niin, näin menee. Näin on, kyllä. Joo. Silloin. Kauniin näköistä. Musta tuntuu, että he on saanut häälahjaksi niinku tämän. Okei. Tää on kakku leikataan ja kakkua otetaan. Joo. Eli tavallaan nämä oli tämmöiset, joka siihen aikaan on sitten paljon ostettu lahjaksi. Lukeekohan täällä jotain? Täällä lukee 5.12.66. Joo, tää on heidän itsenäisyyspäivän aatto. Okei. Ja tää on heidän häälahja. Mm. Ja Arno et Aino. AA. Joo. Oi, ihana. Joo. Ja sitten tää mun mielestä oli meidän äitin, mun mummin. Joo. Tässä lukee Anni. Hänen äitinsä oli. Eli tää on sitten vuonna 38. 38. Niin. Joo. Just tän Terraviivan Minna. Just. Hän on laittanut jossain lahjapaketissa ollut se ja mä oon laittanut ihana. sen tohon. Ihana. Minna tekemäitä näitä enkeleitä. Niin. Niin, se tässä joulun alla tietysti voi saada. Hei. Että ostettiin silloin useampi häneltä niitä. Töistä, kun se oltiin heittämässä tätä niin kuin roskiin. Ja mä otin sen sitten, joo. että onpa ihana kulunut penkki, että mä voin ottaa sen kotiin. Ai jaa, Otin sen roskalavalta. Joo. Hei. Ja se oli selvästi tämmönen ihan käsiveistetty, mutta ei, kaikki ei arvosta tämmösiä. Se oli ihan kulunut ja ruma penkki. Ja toi mun mielestä on hieno. Mulla on täällä ollut tämmönen kahvikuppi. Oho, se on hyvä idea. Joo.
semmonen nainen, kun on muuttanut tänne Askaisiin. Nämä arabian kupit, ja nämä on just ne, kun on meidän mummulta. Joo. Ja sitten näitä keltaisia, niin mä oon saanut mun vanhat koulukaverilta Joo. ja Kimmon siskolta. Joo. Et niitä on paljon tullut. Ihana. Et mä muistan, että nämä vaaleansiniset, nämä arabian kupit me ollaan saatu täältä yhdeltä naapurilta, Joo. joka antoi. Nämä on mun mielestä kivat nyt, kun nämä on, niin kun sopii tähän syksyyn jotenkin nämä. Mutta tässä on jotenkin sellainen syksyn tunnelma. Joo. Väreissä. Niinpä. Et näitäkin on kiva vähän katsoa mielen mukaan, Mm-hmm. että millainen tunnelma on. Periaatteessa voi ajatella, että silloinkin kattaa ihmisille, että kaikille laittaa eri kupia. Niin kuin muistat silloin, meilläkin oli tarjolla niin, että jokainen voi ottaa sen kupin kun haluaa tai mistä tuntuu tai on muistoja. Niin, Joo, se on hauska. niin sekin on ihan hauskaa. Että nykyään ei tarvi olla kaikilla samaa sarjaa. Niin, totta. Niin, Joo. että antaa vapauksia. Niin, Joo. joo. Aina. Kyllä. Joo, sun kanssa aina kiva jutella, niin aika Niin on kiva on jutella sun kanssa myös.いっぱい写真入ってたやろそこ多分昔の写真、Tää joskus tarkistaa, katsoa nämä läpi, kun tässä on aika paljon tämmöisiä.バイトも美味しそう。今週もいっぱいある。見て、ミルクシェイクとかもあるよ。熱々？初めて来たな、ここ。ポテトも結構美味しい。No siinä on kyllä kahvia, että pysyy.
さやった瞬間に口のチェック入る？ちゃんと真ん中か。